The search for truth is this. Siellä. Okei. Ehkä tommonen pitäis löytää sitten. Siinä on joku tämmönen auto ja portti ja autotalli ovi. Selvä. Well, that was surprisingly helpful, Scope. But hey, you stay out of my phone, all right? Okay, Constant. Hello. Look what I found for you. Tisha, plan didn't go as expected. Missä sen oikein on se paikka? But I did get a lead on a lab your dad was using. I'll keep you in the loop. Got it. Me and Ava are in the Rangate Security Center. There's definitely data moving in and out. Go team mushroom. Yeah. Mm. Team Mushroom, mitä kyllä kovaa nimi. Chat later when I find out more. Aika paljon sotilaskamaa. Mä tein selvästi, kun se paikka meni, kun mun piti mennä, mutta tänne pitää jossain välissä tulla. Täällä pitää jotain tehdä. Joka hetki mä havitin tässä. What the fuck? Kerisin vaan ympyrää. Yeah. Skruumur on siinä! Se on kypärä päässä! No nyt mun pitää saa sille, kun mä pelin sille pää irti. No niin. Nyt pitää löytää se mesta. Ei se ainakaan tämä on. Minnekä tuo? Heittinytkin helvettiin se sitten. Ei varmasti ole täällä aukeellakaan. Vai onko? Ennäkään näyttäis siltä. Voikaa se olla kummalla tahansa puolella tää. Olevina me ainakin ollaan kuesti alueella vielä, et kai se periaatteessa voi olla missä tahansa tällä alueella. Sillä on big boy. Ja pää irti. Ja en saanut mitä halusin. Mikä täällä on sähköinen tyyppi? No kyllä mä se ihan väärää suuntaan tällä hetkellä. Jep. Kahan tulla toisella puolella mitään sen kummempaa.
Eipä näet olevan joku teksti täällä on. Onks perulla vappusuunnitelmia? No mä huomenna menen töihin ja on viikonloppu yli töissä, että... Ei tännekään hirveesti mitään alkoholiin liittyvää on, mutta siis tota lauantaina olisi tarkoitus mennä veljen luokse. Sinne menee kaverit, niin iltaa istumaan sinne. Ei sen kummempaa, että kun mulla tosiaan lauantaina pääsee ilta 6 töistä ja menen sitten vasta sunnuntai-iltana 6 töihin, niin... Siinä kerkeä hyvin istuskella iltaa ja... Mä tässä just äsken vittu ollu. Mitenkäs siellä? Onko mitään ihmeellisempiä suunnitelmia? Nyt mä oon taas täällä. Hi Constant. Otappa tuossa on sitten selvää, missä se on. Ei toi mitenkään niinku itsestäänselvä kyllä mun mielestä on. Lähdetkö mä niinku samaan suuntaan kuin äsken? Grillaan mä sit melkein selvinpäin saanumaan friendin kanssa. Melkein selvinpäin. Ja tuossa on ihan hirveet kännit. Tämänkinhän mä just kävi äskettäin, mutta nyt minä olen taas täällä. Ei se missään täällä voinut olla. No ei mitenkään. Tässä muistaa tuotakin hyppyvatkoa käyttää vähän enemmän. Jaa, this is very annoying. Se on niinku pakko olla kuitenkin jollain tällä alueella. Tämä on varmaan Ocean Avenue. Niin, siis se tarkoittaa vittu tätä tietä, että jossain täällä... Miks mulla vaihtuu ase yhden kyllä? No ei se ainakaan täällä oo. Hieno hyppy. Not here. Eikä varmaan myöskään täällä missään. Etkä voikohan tuonne mennä? Siis jollain niinku tällä tiellä sen pitäisi olla. Tai siis no, tällä alueella. Voisko se olla tuolla? En mä usko, että se tulee ihan perällä voi kuitenkaan olla. Tuolla se ei voi olla, koska sen piti olla sisällä. Nope. Kun mä vaan oikseni niin hölmö, että minä en löyä sitä. Onko se, kuitenkin se on jotenkin ihan helvetin helppo löytää, mutta minä vaan dam.
Mutta on aika kapea tie. No, ei saatu päällä irti silleen. Niin kuin minä ehkä olisin halunnut. Found it. Ah, no. Hey, Tisha, I'm outside the Rand Gate. Any chance you can get Loading Bay 7 open? Sure can. So the lab's in the building. I'm on my way. Guess we'll find out. See you in there. Oh, I'm getting sick of seeing you CDC feckers everywhere. Olette kovaa paha, sillä on ihan nimiä tällä ukolla. Anpa minulle luutti siin. Oikeesti sieltä tuo paljon damaakea nämä ukolla. Ah, sillä ei ollut mitään järkevää sillä ukolla. Infected Spine saatiin siltäkin. Very nice. Nyt meillä pitäis luultavasti riittää Infected Spine. Luultavasti. Triple locked. Too tempting to resist. Minnekä kaikille? No ne. Time to pay the piper, Doc. Jesus. Some folk have vacation homes, others have vacation labs. Toi ihan varmasti yksi niistä. Tota, josta me äsken just puhuttiin. Tai jota kuunneltiin. Infected larvae. Damn. Kuulosti just tuolle. Hey, I know you. You nearly ate my arm, you fecker. Se on jotain paskaa sisällä. Oh, feck. Noah, so much for a cure. Fellas fried. Was I next? Kyllä. The code for this blood drive is catabasis. Catabasis. Enjoy. Another blood drive. Same as the one I picked up. All right. Let's see what all this shite does. Kohta tulee uusia möllejä taas. Finally, I'm due some real answers. And if people aren't talking, we're fishing. Feckin' perfect. Back to square one. No one knows what the feck went on here except this poor idiot. It's not like he's talking. Aha. Oh, I stand corrected. You're in rough shape. Se lähes on silmiä pääs. Why they have you in this fishbowl anyway? What kind of fishy are you? Oh, let's not. Stay in your bowl. Aha. Jesus. Oh,
kunnon mätöt lähti tulille musiikit siis. Aha, minä en tehnyt tuota. Se on joku achievementi. Söinköhän mä tuota? Kyllä. Nope, nope. Mä oisin halunnut sen asseen siitä. Check the blood drive. Goodness, Tisha. All that Krav Maga ring paid off. Come on. I know you're in there. Hello again. What the fuck is happening to me? Kind of freaky, huh? You hit rock bottom. You bounced. Hard. You're gonna feel that one for a while. Living for the drama, I see. Lola, we got others to cover. I know. Miksi mä näen tommosena outona? We all needed help through this one. We are rare. Precious. What the feck is this? What am I? We are. Well, Reuben calls us Newman. We are the endpoint. Humanity distilled. I'm sorry. I had to push you hard. Okay. There is some cataclysm level shit coming down the line. It won't wait. And it's not kind. Only Newman, like us, can carry humanity through it. The plague? Are you working with Reuben to make us a cure then? There is no plague. Reuben, he was a good man once, but now he is blinded by desperation. He's not making a cure. What? He's not making a cure because he can't. No one can. Humans, the autophage, Newman, it's an immense life cycle, a survival mechanism spanning countless eons. And you, we, are the Omega Point. Oh, get out of me head, Ollie's. This isn't, I'm not part of this. Well, you are in deep denial. Minä haluan sen asseen sieltä. And you've had my two cents, so go and ask Reuben his. But whatever conclusion you come to, remember. Hey. Newman skills unlocked. You have unlocked Newman skills and can now embrace your full potential as a zombie slayer. Okay, mä pakosti autophage skill. Autophage skill, take the risk to stay in fury mode for longer. When your fury runs out, you'll stay in fury mode, but start draining health instead until your health gets low. Tota ilmeisesti pakko käyttää. Unequip. Ahaa, mulla ei ollenkaan autophagea. Oh, get out of my feckin' head! I need answers. Give me the weapon! No niin, saatiin kuin mutileittara zombie sword. Tää näytti paljon isommalle. 661 damagea. No se kun lisää kaikki paskat, niin se on parempi kuin nämä. Eikä luultavasti myyn se ihan vahingossa.
En mä haluan laittaa siihen mitään. Sielläpähän on empty skill slotti. Teikä tuo puhe meni yhäkin tosi hiljaiseksi tällä naisella. Oli vaan outo jotenkin. Äsken se niinku puhu, tai kuului ihan selvästi kun se puhui, niin sitä äsken oli tosi hiljainen. But why? Aha! No mitä veikkaista? Eikä ne kaikki muut kuitenkin tänne. Pitäis taas muistaa, että mistä pääsee, minnekä pääsee. Aa, mä en osunut siihen. God damn it, mun piti osua siihen, että se on sytyttänyt tulenta jostain syystä. En mä tiedä juoksekö tänne asti ne möllit, mutta on silleen kiva sytyttänyt tuleen kuitenkin. Onko täällä kaikki tapettuna? Ruben and Tisha just flew out of here. Did they tell you anything? Not a damn thing. Jimmy's trying to figure it out. Oh, that gobshite. I'll see what I can find. Jimmy, I... Hey! Shit! Whoa! I know what you did. Back off. Right now. It's all in there. Ruben, Shacklin, whatever the fuck that is, and your name. Over and over. Started the outbreak. What? You fucking psycho! And I came back here to what? Gloat about it? You gowl. He was using me. He said I could be the cure. Stop the whole world turning into hell. He killed my city. I should have put a bullet in him. No! Idiot. Stupid dick. Now how are we gonna find out where he's gone? I know where he's gone. He's flown to some lab on Hollywood Boulevard. Jimmy! What? Everyone's freaking out. We need you out here. All right. In a minute. Yo! What should I tell him? Enough! Pull your head out of your arse, get out there, and sell the feckin' scene. You're Jimmy Montana off the telly. Act like it! Yeah. Yeah. No niin, kun on näyttelijää ja on, niin kyllä pystyy tilanteen hoitamaan. Tilanteen kuin tilanteen. Joo. Emma Jaunt? Emma, it's Danny. You there? Hello? Did your doctor get you out? Should've listened to Sam, but don't tell him that. Listen, there's a helicopter on Hollywood Boulevard, and I know an ex-pilot. He's basically your biggest fan, so I'm certain you could persuade him to fly us. Like. Persuade him to... Hey, if you think I'm gonna fuck some creep so you can fly out of here... No, shagging involved. Kiva. He needs a pep talk. He's lived in the sewers for 20 years is all, and he's agoraphobic. Oh, that's splendid. We'd have more chance on a magic carpet. Do you know, they're likely recasting Kim Canaveral by now. Reboot the franchise with a younger mom. There they are, the wankers. Okay, I'll meet him. But no promises. Kato, haimurkki saa hoidettua hommat kotiin. No niin, nyt sitten ilmeisesti lähdetään jonnekin. New Slayer Card Unlocks. Mä en edes jaksa noita muutella enää. Niin haluaisin mä päivitään tuota, kokeillaan upgrades.
paljon tuossa nyt on? 6.90, se meni ihan vähän yli tuon. Ei niinku oikeesti. Ihan vähän, vaikka sen piti mennä yli tuon. No anyways. Annahan mulle jotain hyvää. Ei sulla ole mitään hyvää. Sitten myydään kaikki meidän paska. Onko joku haalikkokin tullut? Noin, sitten tarvitaanko me fuseja? Ei. Gunpowderi sillä 2. Oh! Nice. Nyt sitten, pitäisikö mun ottaa... Nyt on 2 leveliä, nyt kannattaa ehkä matchata jo leveliin. Tossakin on 2 leveliä. Tossa 1, 2, 2. Vituusti liikaa. 992 tuli damagea tohonkin. Kun mä oon tosiaan maiming molemmat, niin mä en siitä tarviks mä tätä mihinkään. Siis mulla on tämä jo. No, mutta noin ihan hyvin päivitetty nyt, niin me voimme mennä eteenpäin. Elikkä Rendezvous with Simon, am I in Bel Air? Okei, okay, mennään Bel Airiin. Missä on Bel Air? Tuolla. Voisi ehkä nopeasti hakea pikkusen pepsiä tähän väliin, jotain juomista. Vähän juomistakin. Voinko mä sulla ostaa jotain uutta? Composites Ledgehammer. 975 damage ilman mitään ylimääräistä. Meehun, niin missä ne on? Checking with Andrea. Se on tuolla ylhäällä jossain. Täällä jossain. Terve. Good to see you. Kääpiönainen. No cleaning today? No. I burnt my mop. It was that to shove it up a certain gulo. Made a smarter choice than I would have. Things get a little heated, did they? I must confess. I raised my hand to Emma and Sam. Not something they'll forget in a hurry. I'll bet. Tää, mätkit niitä. Emma was such a lovely girl once. Fame has not been kind to her. But perhaps something good can come from all this horror. Perhaps. Yes, maybe. I just think perhaps with Sam she can start again. A new Emma? I wouldn't count on that miracle. Miracles happen. She gave me this house, you know. Seriously? We will be safe now. For a moment, I saw the old Emma. And the current Emma? Where is she? You only just miss them. After my chancla... Well, they seem keen to leave. They're waiting for you at the sewers. Emma Jones. In the sewers. Yeah. Ilkeä nainen. Not quite the red carpet event she was expecting this. Joo, joo. Taas vaan jatkuu ja jatkuu dialogi. Se olisi vaan loppu tuohon nauruun. Back to the sewers, then. Mihinkäs suuntaan parempi? Varmaan tänne päin.